tässä oli hällä haitari. Kyllä väki sanoi sinä tumpla ja poika, näytä nyt pelimani taitoasi. Kotia kun mummu Pekka maailmatta saapui, seljässä oli hällä haitari. Kyllä väki sanoi sinä tumpla ja poika, näytä nyt pelimani taitoasi. Soita mummu Pekka, soita mummu Pekka, kulkurin jekka ja sottiisi. Soita mummu Pekka, soita mummu Pekka, kulkurin jekka ja sottiisi. Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Näin lähti Humu Pekka Jenkala käyntiin tämä Tenava-tähtikisan kolmas alkuerä. Ja tuomariston puhetta johtaa siellä suihkun raikkaana juuri tenniskentältä saapuneena kapellimestari Jaakko Salo. Esikuntanaan Mari Laurila, Esa Helasvuo ja Marjukka Yliruusi. Ja kilpailija numero yksi on Maria Vuori, 10-vuotias raumalainen. Ehdikö sä harrastaa mitään muuta kuin tuota musiikkia? Mä soitan Rauman poikasoittokunnassa klarinettia ja sit mä lausun. Sä oot varmasti sen poikasoittokunnan kaunein soittaja, mä luulen. Ai sä lausut? Joo. Lausus meille jotain. Olipa kerran strutsi ja sillä iso muna jo ihan haudattuna. Se muna oli sannassa, jossain hiekkarannassa. Kuuma kuin keitetty ja hiekalla peitetty. Hyvä. Kiitos. Pappani on kalamies, Maria Vuori. Maria on 10-vuotias ja Terhi Okilla Nousiaisten tyttö tässä vieressä, 2 vuotta vanhempi. Onko sulla ketään selvää iskemälaulaja suosikkia? Katri Helena. Onko sulla
tulevaisuuden suunnitelmia? Mikä susta tulee isona? Hyvä laulaja. Mikä kiertää maailmaa? Maailmaa kiertämään. Täältä Suomesta. Ehkä Suomiakin. Sekin riittää aluksi sulle. Hyvä. No, laulun mukaan olet ainakin tänään huipulla. Terhi Jokila. Ja sitten tulee mies Kausalasta, Aleksi Suikkanen. Minkä ikäinen sä oot? 12 vuotta. Mitä sä odotat tältä kisalta? Ensisijaisesti voittoa. Ensisijaisesti voittoa. Mitäs toissijaisesti? Häviötä. Hyvä. Mitäs jos niin käy? Muuttuuko tämä sun aurinkoinen hymys katkeriin kyyneliin? Ei. Vaan? Elämä jatkuu. Elämä jatkuu. Se on mainiota. Mittatilaus työnä Aleksille tehty Aleksi Rock X:llä. Ja Suikkasen Aleksi. Laulajan jalka sillä lasten estradia paukkaa. Tukka heiluen se heittää solon mahtavan. Tytöt perässä kai joka ilta laukkaa. Tai kun telkkarissa katson jakson kummelin, manse tarttuu hengääs elimiin. Julkisenkilöksi tahtoa on mullakin, tahdon päästä vaikka uutisiin. Mä tahdon laulaa näillä ja stepata, tahdon soittaa. Tahdon olla koko ajan samaan aikaan. Jukka
Alma tähän laulaa, näytellä ja sepata. Tahdon soittaa, imitoida, rokata. Tahdon tyttöjä hoitaa ja kokata. Pressan juhlissa puhku päällä kokata. Mä tahdon laulaa, näytellä ja sepata. Tahdon soittaa, imitoida, rokata. Tahdon tyttöjä hoitaa ja kokata. Pressan juhlissa puhku päällä kokata. Aleksi Suikkanen tuossa lauleli ennen mainoskatkoa, että hän ei halua käydä koulua, kun haluaa rokata vaan, mutta Helaspuon Esan tuossa juuri kertoi, että rokkikin tulee ja on jo olemassa kouluissa hyvin vahvasti ja uudet musiikinopettajat kovasti opiskelevat myöskin rokkia opettamaan ja hyväksymään sen. Ja Anniina Salminen, Turun tyttö, 10-vuotias. Eikö sä tiedä muuta kuin musisoida? Joo, mä harrastan taitoluistelua ja kuorolaulua ja sitten kesäisin pesistä. Aha, kuka sun taitoluistelusuosikkisi on? Syrjä Bonal. Tämä tumma tyttö? Joo. Tuuks sä palkintopallille, vaikka sä jäisit toiseksi? No joo. Se pikkasen niin kun ei oikein tullut ja näytti mieltä. Meinaatko sä laulaa ilman minua? Joo. No mä jään tähän penkille sitten. Anniina Salmi. Muistamme puun tuoksuvan kukkaan.
Jenna Andersson, Kouvolan tyttö, 8-vuotias. Kuka sun suosikkilaulajas on? Laura Lautilainen. Mutta Lauran kappaletta sinä et ole kuitenkaan valinnut kilpailukappaleeksi, vaan hyvät katsojat, arvatkaas mikä on sävelmän nimi. Se on tietysti Peppi Pitkä, tossa arvaan mitä. Tuolla tuomariston joukossa on tyttö, joka lauloi sen vielä paljon sua nuorempana levylle. Mari, sulla on siellä hieno dokumentti siellä. Museokappale. Tämmönen näin hyvänä säilynyt Peppi Perukki. Hei, koska se oli? Kuinka kauan siitä on aika? Joku Humupekkana esiintynyt TV-juontaja uskalla sanoa, että 25 vuotta, mutta sitähän ei kukaan usko. Ei voi olla, eihän voi ennen syntymäänsä laulaa levyjä. Niin. Oliko sulle silloin sitten tai siitä asti jo ihan selvää, että sinä olet tuleva musiikin ammattilainen? Ei varmaankaan. Vaurioiduuko sen muuten siitä kuuluisuudesta silloin? No, miltä näyttää? Hyvä. Nyt tulee uusi Peppi Pitkä tossu. Jenna Andersson. Ja tuomarit ovat valmiina pisteineen. Maria Vuori, pappani on kalamies. 35 pistettä. Korkealla pisteellä lähti liikkeelle. Ja nyt testata, onko Terhi Jokila tänään huipulla. Terhin pisteet. Aika huipulla, 32 pistettä. Aleksi Suikkanen, Aleksi Rokin tulkki. 36. Annina Salminen, joka tulkitsi Raimon Paulsin Ilman minua. Ja pisteitä tuli 31. Ja sitten Jenna Peppi Andersson. 33 pistettä. Ja tästä erästä lähtivät siis suoraan jatkoon Aleksi Suikkanen ja Maria Vuori. Ja hyvät katsojat, me tapaamme jälleen viikon kuluttua neljännen erän merkeissä. Näkemiin.